Pyöröliittymä on risteys. Jos laitan kolikon tähän risteykseen, saammeko pyöröliittymän? Mutta nyt, uskotteko, että tämä pyöröliittymä on risteys? Sanon teille, että ei, pyöröliittymä ei ole risteys. Ei, et tarvitse silmälaseja, jos näet risteyksen, se on vain optinen harha. Ja pyöröliittymän tunnistamiseksi meidän on vain tehtävä joitain oikeita analyysejä. Analyysejä. Jos yskit, sinulla voi olla flunssa tai se voisi olla jotain vakavaa, kuten tuberkuloosigia, joten vain oikeat analyysit voivat kertoa sinulle terveysongelmistasi. Jotta voimme analysoida, mikä pyöröliittymä on, meidän on laitettava tämä pieni pyöröliittymä mikroskoopin alle tai suurentaa sen ympärysmittaa. Onko tämä pyöröliittymä nyt risteys? Jotkut väittävät kyllä, että niin lukee laissa. Pyydän teitä kirjoittamaan kommentteihin, missä maassa lukee laissa, että pyöröliittymä on risteys. Kiitos. Voit myös antaa tykkäyksen tälle videolle. Nyt näen pikemminkin kehätielisen, joka kiertää ruuhkaisen risteyksen pysähdyksien, risteysten ja vasemmalle kääntymisten takia. Tämä yksisuuntainen kehätieliittymä on pääväylä, jolla on etuajo-oikeus, ja sillä on useita risteyksiä sivuteiden kanssa. Tässä meillä on risteys, toissijaistien ja pyöröliittymän risteys. Ja kun menemme pyöröliittymään, meidän on annettava etuajo-oikeus niille ajoneuvoille, jotka ovat jo pyöröliittymässä. Sitten ensimmäisellä poistumistiellä meillä on haarautuminen. Haarautuminen ei ole risteys, koska matematiikka, joka on looginen ja tarkka tiede, kertoo meille, että risteys edustaa kahden suoran, kahden pinnan tai tilavuuden yhteisten pisteiden joukkoa tai kahden joukon yhteisten elementtien kokonaisuutta. Pyöröliittymässä olevilla ajoneuvoilla on mahdollisuus jatkaa kiertämistä pyöröliittymässä tai poistua oikealle kääntymällä ilman, että ne kohtaavat ketään. Sitten meillä on risteys. Pyöröliittymään saapuvat ajoneuvot kohtaavat jo pyöröliittymässä olevat ajoneuvot. Sitten toisella poistumistiellä meillä on taas haarautuminen ja sitten risteys. Jack. Kolmas poistumistieli on myös haarautuminen ja sen jälkeen meillä on vielä yksi risteys. Sitten meillä on 4. poistumistie ja 4. haarautuminen. Ja sitten pääsemme lopulliseen pisteeseen, jossa päätämme tämän kierroksen 4. risteyksellä tai ensimmäisellä, mistä aloitimme. Nyt lähetä tämä video ystävillesi nähdäksesi, tietävätkö he mikä on pyöröliittymä. Veikkaan, että eivät tiedä. Ja kun olet käynyt läpi ystäväsi, lähetä tämä video kaupunginjohtajallesi, kansanedustajallesi tai senaattorillesi, jotta he voivat muuttaa lakia, joka on ristiriidassa matemaattisten lakien kanssa. Kiitos kommentista, tykkäyksestä, mutta erityisesti jakamisesta. Älä katso ylös, katso tieliikennemerkkejä.